Ihmeelliset venttiilit laitettu tänne. Tää onkin nyt sitten taas outo venttiili. On muuten jokseenkin outo toi noin. Tää on kiva, kun nää joskus toimis nää homma. Mut kun ei nää toimi. Tää vuotaa tää rengas aika paljonkin. Tää aika näyttää, että mitä tälle firmaarille kuuluu. Mun mielestä tää on ihmeellistä, että tänne on tullut. Missä se on se venttiili? Häh? Miten mä oon näin sokea? Minkä takana? Se on just tuolla. Niin täällä on auton venttiilit, niin kuin tässäkin. Niin tää on auton, tarkennus nyt, auton venttiili, tämä. Ei se nyt tarkenna. Tää ilmeisesti pitää. Mä laitoin sinne 2.4 baaria. Mikä on muuten aika älytön satsi. Pysyyköhän se siinä? Mut tää etufillari tässä. Niin täällä onkin sitten taas tällainen ihmeellinen venttiili. Eihän mulla ole pomppua tällaiseen. Miten tällaisen saa pumpattua? Miksi tänne pitää änkeä tällaisia? Et pitää jotain erikoisjuttuja olla. Et miten mä saan tällaiseen pumpattua nyt sitä ilmaa? Se on nyt sitten mulla vähän kysymysmerkki. Nimittäin tällaisella pumpulla sinne ei ilmaa mene. Et niin hyvä ostos olikin tällainen 2 euron muovipomppu, mutta ei. Tonne ei ilmat sillä mene tähän. Tähän reikään ei mene ilmaa siitä. Ikävä kyllä. Sinne pistettiin 3.5 ja tonnekin pistettiin 3.5. Tonne ei tehty mitään, kun ei ne vuori. Sen takia tollasta painetta, koska tykkään mennä vähemmällä polttoaineella. Se kuluttaa tietysti vähän enemmän renkaan keskiosaa, mutta ketä se kiinnostaa tuollaiset käytetyt renkaat. Herkkä hetki ABC Nastolassa tällaisissa kilometrilukemissa. Piti pyyhkiä, mutta pyyhkiköön. Ai. Mä en saa ilmaa sinne toiseen pyörään ja mä luulen, että se vähän vuotaa se toinen. En välttämättä pääse tänä kesänä pyöräilemään, mutta ensi kesänä pääsin. Jos elelen. Jos vielä elelen ensi kesänä, niin joo. Olis muuten pitänyt ottaa se vesipöttökin mukaan, tosta olisi saanut samalla vähän vettäkin. Vähän vettäkin olisi saanut. Aika mielenkiintoinen ratkaisu, 2 baaria mukamas kestää tollanen villarin rengas. Siinä kyljessä luki siinä toisessa, että 2 baaria. Niinku silleen mun mielestä aika reipas paine tollaseen. Mut en mä pääse omaa fillaria testaamaan, kun ei mulla oo tollasta pomppua. Mä en pääse pomppaamaan, laittaa ilmaa sinne. On niin kummallinen toi venttiili. Et vaatiiko se nyt sitten, jos haluat vaihtaa, niin vaatiiko se nyt sitten onko se nyt sitten niin kuin ehdottomasti vedettävä toi? Sisuskumi uusiksi. Miten tää fillarimaailmakin on muuttunut tässä vuosien saatossa? Ei se ollut 70-luvun puolessa
puolisvälissä, vielä 80-luvun puolisvälissä. Sen jälkeen loppui mun fillarille liittymiset. Mä liikuin 70-luvulta. No kyllä mä vielä vähäsen menin 80-luvun puolisvälissä polkupyörällä, mutta vähenemässä määrin. 87 jälkeen en ole varmuudella fillarilla juurikaan liikkunut. Silloin mä liikuin paljonkin, siis kaikki nämä kaupunkimatkat mentiin polkupyörillä. Kuten esimerkiksi mentiin pitkälti niin Liipolat ja Riihelät ja Mukkulat ja kaikki paikat mentiin tuolla polkupyörällä ja se oli yllättävän nopeita liikennöintiä siihen aikaan. Enkä mä muista, että se olisi kunnon päälle mitenkään käynyt. Sitä vaan mentiin. Ja itse asiassa talvellakin mentiin, että ei se ollut silleen niin kuin hirveän tarkkaa kelistä. Ei nyt millään ihan kauhealla kaatosateella menty, mutta lumisateella kyllä mentiin. Ja mentiin me sellaisissa pienissä vesisateissa kyllä. Ja sitä paitsi mulla oli silloin siihen aikaan, niin mulla oli kyllä noita sadepukuja, eli sellainen sadevaate, mikä vedettiin päälle. En mä tiedä, onko sellaisiakaan enää olemassa. Se oli sellainen muovinen ja hässäkkä, mikä vaan puettiin päälle. Ettei noi normivaatteet päässyt niinku kastumaan. Ja siinä tulee poliittisia lupauksia, näettekö siinä ees, siinä niin. Poliittisia lupauksia, no ei se ollut paskaa, mutta jotain maatalouden tuotetta. Ja nyt mulla olisi toive, että mä saisin jotenkin ilmaa tonne juttuihin. Nehän oli tällaisiahan, ne oli ennen vanhaa. Kaikki fillarin ventiilit oli käytännössä tällaisia. Mutta tässäpä ei nyt sit oo sellaisia, että... Ja toi painekin on mun mielestä vähän kumma juttu. Mistä lähtien on näin alkanut kestää painetta tällaisiin määriin nää fillarit? Vai onks toi jotain erikoisempia fillareita sitten? En tiedä. Täytyy toivoa, että toi olisi vaan niinku ajan saatossa mennyt. Kiitos yhdelle huoltomiehelle, mikä oli viemässä niitä kaatikselle ja niin sitten livahtikin ennen kaatopaikan porttia mun kyytiä. Vuosi on tosiaan kuulemma kailutettu, että noi pitää omistajan hakee pois tai käyttämättömyyden perusteella, kun on hylätty. Ja kaikki ilmoitukset ja kuulutukset on tehty ja näin se sitten tulla tupsahti mulle toi. Hirveen hienoja fillareita ihmiset heittää menemään tai niinku unohtaa ja jättää. Mut ilmeisesti ylimääräistä pätäkkää on, niin mikä siinä sitten. Kyllä se mulle sopii, että päästään käyttämään noita, mutta mä haluaisin tohon eturenkaaseen ilmaa, niin mä pääsisin mahdollisesti vähäsen pieniä reissuja täytyy ruveta tekemään. Täytyy 2-3 kertaa viikossa lähteä joku pikku retki tekemään. Vielä olisi aikaa. Mä haluaisin oikeasti ton kuntoon ton fillarin. Näillä näkymin. Ainakaan mitä mä kattelin, ei nyt hirveen kierolta vaikuttanut vanteetkaan. Katsotaan nyt miten ne vatkaa sitten. Voihan ne olla, että vähän vatkaa. Toi nyt olisi sellaiset fillarit kumminkin, että noit kannattais varmaan vähän niinku yrittää laittaa ajoon. Ja jos ei nyt sit ihan heti onnistu, niin sitten me jatketaan etsintöjä. Noihän on huomattavasti hienommat kuin mitä mä oon kuvitellutkaan, että olisi olemassa. Muistan joskus 80-luvulla alkupuolella, niin mulla oli sellainen ihan normaali, en mä muista mikä se oli, mutta
Tai olihan mulla montakin polkupyörää silloin. Sitten tuli hieno fillari, kun tuli 6-vaihteinen. Sillä käytiin Helsingissäkin ja pitkin. Pulkkilaharjut ja Vääksyt ja mikä se on se kartano siellä Asikkalassa, tää. No en mä muista, mut siis se on vieläkin olemassa siellä. Niin tota, sellaisia pikkupyöräretkiä tuli tehtyä. Ei tällä kunnolla lähettää. Lähettäis, jos mennään tyyliin, että mennään sit kun mennään. Niin, telttahan oli kans joskus matkas. Se oli Tarakal, oli teltta ja siinä oli pari vilttiä ja tota... Pikkunen ruokasäkki oli siinä ja sellainen kori oli siinä sitten tässä sarvissa. Ja tota... Siinä oli sitten sellaista pientä naposteltavaa leipää, näkkileipää. Ei siellä mitään mun mielestä. Se oli sellaisia tavaroita, mitkä säilyi sitten lämpimässä. Ja vettä oli sitten pullossa muutamat litrat. Ja tota, tällaista oli olemassa siihen aikaan. Ja kyllä se maisema vaan niinku vaihtui. Ei siinä niinku mitään. Maisema vaihtui ja näin. Mistä mä saan sellaisen pumpun, millä mä saan pumpattua ilmaa noihin juttuihin? Plus sitten, että onks enää missään mitään putiikkiä, mikä pinnottaa renkaat? Siis niinku kiristää pinnat silleen, että se vanne on suorassa. Mä sitäkin joskus yritin, mutta en mä oikein osannut sitä hommaa oikein tehdä. Se on, ei se mikään kovin vaikea juttu ole, mutta se pitäisi varmaan olla momenttiavain. Että sä saat nyhdettyä ne oikeaan momenttiin kaikki. Ja... Tai ne voi varmaan kaikki ole, mutta pitäis ne olla samassa momentissa. En mä tiedä, miten se tehdään. Mutta nehän on silleen ristikkäin. Toinen vetää toiseen suuntaan, toinen toiseen suuntaan. Että et sä voi liikaa. Se on vähän kuin piano, että jos sä vedät liikaa jostain kohtaa, niin se on koko skaala vituillaan. Mutta tota, mut pitääkö se niinku aloittaa tasaisesti, mistä se, et pitääkö me ensin toisesta päästä ja sitten vastakkaisesta väännetään ja sit mennään toiseen reunaan ja taas vastakkain ja sitä rataa mennä pikkuhiljaa kiristellä niitä. Et ei sekään niin yksioikoinen homma ole, että tehdään vaan ja kiristetään, ei oo. Se pitää tehdä kaikesta päätellen oikeassa järjestyksessä ja silleen fiksusti se juttu. Fiksusti se juttu, että se homma pelittää. Tuo
siellähän kuulkaas tekee jo, siellähän on jo soran kuljetukset ollut monta kuukautta käynnissä ja näin, että hyvä veliverkko toimii. Tunnin juna juttu on jo oikeesti nuijittu läpi. Tai siis se on kabineteissa päätetty juttu. Siellä menee jo kuljetukset. Siellä menee jo kuljetukset kohalleen ja näin poispäin. Kuljetukset menee kohdilleen ja tätä rataa. Et siellä tehdään jo niitä maansiirtohommia, vaikkei sit on vielä niin kuin olevinaan päätetty kai. Tai itse asiassa on jo 3-4 kuukautta on tätä hommaa mennyt, että hyvä veli, verkko toimii hienosti. Näin se kokoomus rehellisesti ja rehdisti näitä juttuja pyörittää. Ja EU:ssa muuten oli oltu sitä mieltä, että ei se ole järkevää tällaisessa taloustilanteessa tollanen junahanke, mutta Petteri Orpon hallitus vaan sellaista veivaa tässä läpi. Että en tiedä sitten, mikä järki tässä touhussa on. Ei tässä mitään järkeä olekaan tässä touhussa. Kokoomus huolehtii yrittäjien töistä, mutta pitää olla oikea yrittäjä, että se pääsee siitä hyötymään. Näin se menee oikeasti ihmiset. Oho, kyllä täytyy ihmetellä vaan tätä touhua. Mut se on vielä mun mielestä niinku sellainen ihmettelyn aihe, että ne ei joudu niinku mihinkään vastuuseen näistä hommista, että ne vaan niinku puuhastelee. Pyöräkää ihmiset pyörillä. Ehkä mäki teki tiukkaa. Tehän tiedätte, että se on iso mäki. Tuosta villari ei pääse testaamaan, kun ei saa ilmaa. Jätetään tää vähän myöhempi ajankohti. Lähetkö Helsinkiin mukaan pyöräilemään? Otetaan teltat mukaan ja vettä ja leipää. Jaksetaan. Laukussa leipää ja piimää vaan. Niin. Ai ai. Nyt pitäis tälleen kevyesti aloittaa. No tämähän on aloitus jo. Sehän et edes päässä, kun siellä oli pieni vauva, kun siellä venit tossa. Niin, mutta kun siinä oli iso pykälä, mä en saanut vauhtia. Toi mäki tuli ylös, kun laittoi ykkösen päälle. Kummasta laitot tiukemmalla. Kummastakin. Sehän on ihan sikakevyt, liian kevyt polkea. On mun kunnolla ihan sopiva. Vähän saisi olla vielä kevyempi. Mutta jos kerran viikossa tekisi tällaisen lenkin, niin kyllä kunto nousee. Tässäkin on auton venttiili. Sisuskumi tuli tähän. Joutuis tässä nyt vielä sisuskumivaihtoksiin tekemään. Tämä oli niinku roikku siinä varalle. Voisiko se olla ehjä?